Jumalauta, kyläpä nyt puskee Duelsonia. Se on toi A, mistä pitää painaa, niin sit tulee. Toi oli jo käytetty toi aikaisemmin. Joo. Sillähän otettiin silloin se 52 tonnia, niin... No ei oo taas paljon vesaa näkyvissä. Anna nyt niitä vesoja, edes 5. Hyvä. On se nyt muutaman markan, kun se menee neloseen asti kuitenkin. 9. Hyvä. Onhan tää nyt ihan decent. Joo. No se oli 300x, se on hyvä. Tämmösiä ne pitäis olla. Mutta on ne silti kyllä vielä kaukainen muisto niistä hyvistä dueleista. Kyllä. Hyi vittu, kun röllästän. Missä oli nelosriili? Ois maksanut jo ihan perkeleesti, vaikka on huono symboli. Ei me kertaakaan päätyy. No kuut meni. Niin ne kuut joo. No olihan se hyvä dueli, ei siitä voi sanoa. Mut pikkusen oli nihkeä toi.